Tervetuloa tämänpäiväisen haasteen pariin. Tänään luvassa on tussihaaste, jossa meillä on käytössä kyniä ja sitten värityskuvia. Joo, no niin, voidaanko nyt puhua normaalisti? Morjes! Hei, tussihaasteen parissa ollaan tänään. Me arvotaan täältä meidän tussikupista kolme erilaista kynää ja sitten ne kolme, mitkä käteen osuu. Niitä käyttämällä saa sitten vaan värittää näitä meidän värityskuvia ja sitten katsotaan, että kenen kuvat on hienoimmat. Joka kuvan kohdalla arvotaan tussit uudelleen. Okei. Okay. Aloitetaan! Let's go! Tässä on meidän ensimmäiset kuvat. Tämmönen hieno jäätelökötterö ja mansikoita ja vanelmia ja sitruuna vai onko toi appelsiini. Arvotaan sitten. Saanko mä aika? Joo, silmät kiinni. Mä tekotan. Kolme ekaa, mitkä käteen osuu. Yksi, kaksi ja kolme. Noniin. Musta, sininen ja sininen. Sekoita mulle. Nyt ei käy hyvä säkä kyllä. Tästä tuli jo kaksi. Sitten siinä ei tullut mitään. Tän. Kaksi vihreitä ja punainen. Kaikki tämmöiset valoisat värit jäi tähän kuppiin. Sitten vaan värittää. Nyt tuli hyvä säkä, kun mä sain punaisen, niin mä saan tällä kaikki marjat tehtyä. Hei, mulla on musta. Mä oon ollut kuvisluokalla ja siellä sanottiin aina, että käytätte niin kauan muita värejä kuin mustaa kuin mahdollista. On se vähän tylsä, jos koko kuva on musta. Mm-hmm. Tän on kyllä sellaisiakin näkee jossain museossa ja ne maksaa 500 000 miljoonaa euroa, mutta hei, jos siinä on hieno nimi. Pussilla värittäminen on vielä himo haaste. Oispa ollut kuuvärejä. Tästä tulisi niin paljon kauniimpi. No sä ei vaan valitut. Hei, toi ei oo totta. Missä vaiheessa oot? Miksi toi on noin hieno? Älä kato mun työtä, että on keske. Niin ja mä hävisin nyt jo. Miten me päätetään kumman on hienompi? No kyllä sen vaan näkee. Mitä jos meidän taiteelliset mielipiteet ei kohtaa? Kyllä ne kohtaa. Emme muuten oltais kavereita. Mut siis ihanaa värittää. Oikeesti tää on niin terapeuttista. Mä tussit alkaa haisee mun nenää. Jänskä fiilis. Mä olen jossain tussihuuruissa tän jälkeen. Älä kato! Tee sitä omaas. Koko ajan! Ei, nyt kun mä puhuin, niin mä tein ihan taas mitä... Siksi mä en puhu. Tää vaatii oikeesti ihan järjetöntä keskittymistä. Woo. Mä oon ihan just valmis. Toi näyttää siltä, että tää vuotais verta. Valmista! Onko sä kohta valmis? Kohta. Mä oon valmis. N-Y-T nyt! Tadaa! Nää on ihan eri väriset. Niin. Kyllä toi sun on hienompi. Mä oon vaan värittänyt kaikki silleen niinku tuot viivojen sisältä. Sä oot tehnyt kaikkea ääriviivaa sun muuta. Ding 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 ding. Thank you! Tällaisista mä tykkää. Ai niin, uudet tussit! Sekota! Okei. Kannan mennä. Tän. Joo. Sininen. Tappara! Tappara! Ja sitten vihreä. Mä pystyn elämään näillä. Aika kivat. Vihreä. Keltainen. Jee! Yeah. Musta. Taas musta. Noniin. Alright, let's do this. Oikeesti varmaan särkee päätä näitten tussien jälkeen. Tai ainakin mulla särkee vähän. Sä teet tollasii niinku huolellisen kuulosii. Mä oon ollut kuvisluokalla. Niin, ja mä vaan. Ei se mitään. Mä olin enkkuluokalla, joten my mom said I'm special. Yes you are. Vähän harmittaa värittää tällä, koska tää on yliviivaus tussi. Kulkastuu käteen. Muakin oikeesti just sillä sekunnilla, kun sanoit. Älä kyylää! Eikö mä katon omaani? Hirve! Älä kyylää! Olin tämän maailman. Kun mä haluaisin sitä vihreätä, mikä on tässä korkissa, koska se ei ole sama väristä kuin tää vihreä, mikä on tässä paperissa. Mä enää ikinä oteta näihin väritystehtäviin, kun mulla kestää liian kauan. Jos tää olisi joku nopeushaaste, niin mä olisin niin voittanut. Niin, mut ei tää oo. Ootko sä valmis? Mä oon valmis. Okay. N-Y-T nyt! Tommoset. Se tuntuu, että sun on ehkä taas hienompi. Ding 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 ding! Kiitos, kiitos. Merihevosi! Tässä on vähän niinku mä ja sä. Totta. Mä oon toi isompi. No saman kokosi. Toi joka on tuo ylempä. Ai onks se mun yläpuolella vai? Ei niin, just tämä mä halusin välttää, en. Noniin, sieltä. Miksi me vaan voidaan ottaa nyt semmosia värejä, mitä meillä ei vielä ollu? Siksi, koska tän haasteen idea on tää, että sä saat ensin oranssin. Sit sä saat taas musta. Ei! Nyt anteeks, mut nyt mä vähän koettelen. Etkä! Tää! Keltainen. Alright. Oh, eri keltainen on sulla. Saanko mä vaihtaa tohon eri keltaiseen? Et. Please. Sä saat sen, mitä sä saat. Saanko mä tän? Et saa! Mä vaan, mitä... Et saa! Okei. Okay. No, joo, ole hyvä. Tätä mulla ei vielä ollut. Nyt on kiva, kun mä saan sinistä, kun tää on tämmönen vedenalainen. Mä haluaisin ehkä vihreä. Sait punaisen. Aloitetaan. Okei. Okay.
Ota riski. Hyvä! Meidän sitten, että ehkä mulla on saumat voittaa. Anteeksi oikeesti, kun mä en vastaa mihinkään. Mä oon vaan nyt niin keskittynyt. Joo, ei mitään, tää välillä ihan jees, kun sä oot hiljaa. Yleensä se menee aina sillä lailla, että jos mä oon hetkenkin hiljaa, niin mun kaverit on tälleen, Mara, mikä sulla on? Sitten mä oon tälleen, että no, mä vaan olin hiljaa. Kaikki on heti ihan paniikissa. Yli! En tiedä, onko tää outoa, mutta tää punainen tussi tuoksuu oikeesti ihan jees. Tässä on vähän tämmönen niinku marsipaaninen vivahde. Eihän tää nyt ihan siis oikeesti kemikaaleet haisee. Älkää nuukkiko tussi. Joo. Mä tykkään värittää, mut sit kun on joku kisa. Sä et osaa hävitä. En niin. Hei, mä en nyt oikeesti tiedä mitä mä teen. Mä haluaisin mennä tän jälkeen jätskille. Mene vaan, mene tuu, koska sä voitit. Mä en mene itkeen kotiin. En mä oon vähän itkeen. Mä oon luovuttanut teidän kanssa. Juu. Mä oon ready. No mä en ihan. Pakko kääntää toi. Kestäkää. Hei Mara, me ei ikinä päästä täältä pois. Haluatko mä autan sun? En! Mä tosiaan otan tähän tämmösen pienen lakisääteisen kahvitauon. Miksi et sä mulle tuonut keksiä? Koska sulla on töitä. Hop hop. Kauheeni kurs. Mä oon valmis, jos sulla on vasta tausta niinku valmis kohta. Niin? Lähetäänkö vertailemaan näitä? Oh, noniin. Nyt kun tausta on valmis, niin nyt voimme keskittyä muihin juttuihin. 5 years later. Eväätkin loppu jo. Tää oranssi ei toimi. Mulla on kohta oikeus vaihtaa väriä. Ei, se toimi mulla ihan fine. Niin kai, kun sä kuulit tän loppuun. Tää on epäreilua. Älä inise. Hei. Mä olen valmis. Joo, ja sä oot tuhlannut myös mun tussin väri. Odotat sä jännityksellä, että sä voit näyttää sun oman. Joo. Okei, vielä viimeinen silaus. Mä oon niin onnellinen tästä, vaikka mulla on puukin tusseista värit. Hei, mä unohdin, kuinka opettaa näin. Noni. N-Y-T. Nyt. Tadaa! Mä en oikeesti uskonut, että mä sanon näin. Mut mun mielestä mun on jopa hienompi. Tai mä tykkään mun väreistä ehkä enemmän. Sä voit voittaa tän vika, koska mä voitin kuitenkin tän koko haasteen. Ding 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 ding. Aa, mä oon ihan puhki. Tää haaste oli tässä, kuten näkyy. Meidän kädet on nyt ihan rakkuloilla ja pitkä päivä. Verta hikeä kyyneleitä. Menkää tykkään videosta ja jättäkää meille haasteehdotuksia tonne kommentteihin. Jep, ja sit muistatte tilata meidän kanavan. Maanantaina tulee sitten uusi video, joten me nähdään silloin. Moi! Moi! Moi!